Tällä viikolla on tapahtunut taas aika paljon rötöksiä. Joo, venkuloilla on ollut taas aika paljon aikaa. Siitä tulee mieleen se Tattarisuon keissi. Joo, tämähän on ollut klassinen tapaus. Nyt viimeisimpänä rikosseuraamusvirasto on alkanut tutkia tätä keissiä sisäisesti. Hei, mulla on tullut yksi vinkki, niin lähdetään katsoa se. Hei Pekka. Hiara! Sä varmaan muistat sen Siilijärven keissin, missä ne kaksi kundia oli murtautunut leipomon myyntikärryyn. Joo! Ne sai sieltä saaliiksi pulla pitkon, kaksi limpparia ja 2 euron kolikon. Joo! Tässä oli kyseessä ja klassinen kilikalikeikka. Siinähän oli KRP-tutkinnanjohtajakin kummissaan. Se on just näin. Mut tiedätkö, Jara, mitä? No? Vankeenhoidon puolet kuuluu kummia. Tänään meille saapuu rötöspaikan haastatteluun asianomistaja, joka suostui tänne studioon vaan sillä ehdolla, että hän saa pysyä tunnistamattomana ja puhua Jaakko Saariluoman äänellä. Tervetuloa studioon, tunnistamaton herra X. Kiitos. Minkä takia tällaiset varotoimet? Mä soluttauduin 6 vuotta sitten tällaiseen itsensä paljastaja rinkiin. Missä tää rinki toimii? Maikkarilla. Nää on siis naamioinut tän toiminnan viihdeohjelmaksi. Pystytkö yhtään kertomaan, että minkälaiseksi viihdeohjelmaksi? Nää tyypit juoksee perseet paljaina ihmisten asunnoissa. Välillä studiollakin on näkynyt perseitä ja kikkeleitä. No, kuulostaa järkyttävältä. Pelottaako sua? Pelottaa tietenkin. Nää ihmiset on sairaita, ne tarvii hoitoa. No, mutta nyt seuraavaksi hinkkimiehet. Tervetuloa takaisin rötöspaikan hinkkimiesten pari. Jara, tällä parkkipaikalla mä näin muutama viikko sitten aivan valtavat hinkit. Mä oon kans kerran nähnyt ihan sairaan upeat hinkit. Joo, mennään autoon kattoon kuviin. Okei, tässä on niinku eka kuva. Tässä on näitä hinkkejä, aika isoja. Sä ennen nähnyt näin isoja hinkkejä. Ymmärrän, että KRP-tutkinnan johto, niin nostan hattua, et ne joutuneet kattelee. No sit on tämmönen niinku, missä on vähän enemmänkin näitä hinkkejä kuvassa. Joo, tossahan on oikein tommonen hinkkirivistö. Tämähän on klassinen hinkki, samankaltainen. Nähtiin Pasilan miehellä. Onks Pasilan miehellä tommoset hinkit? Joo, on tosi hyvät hinkit. Ensi viikolla me tutustutaan rötökseen, jossa joku roskaa autojen tuulilaseja keltaisilla lapuilla. Tässä on ihan klassisesti kysymys ilkivallan teosta, jota pyörittää järjestäytynyt rikollisuus, koska tämä kyseinen liiga pukeutuu kaikki samalla tavalla, eli siniseen. Kyllä. Tämä auto meni! Odottaas, mennään hakemaan.